Hyvät maksuehdot. Siirry teräväpiirtoaikaan. Kanal Digital. Parempi TV. Eniromainen hakupalvelu. Sä sitten kuulemma enemmänkin harrastat tuota ruoanlaittoa. Joo. Kyllähän säkin ehkä osaisit. Tarvitaan vaan hyvät raaka-aineet. Tarkka nenä ja mielikuvitusta. Niinhän ne väittää, että mä taidan olla ihan Suomen parhaita ruoanlaittajia. Äiti on. These companies destroy people who get in their way. Paljastaakseen totuuden. You gotta go on the record. Toimittajan. You cannot connect anything back to me. On rikottava rajoja. I trusted you. Russell Crowe, State of Play. Ja tässä meillä on aito Vaasan Lapin rieska, leivottu Suomen Lapissa. Ja tässä Vaasan Lapin rieskanen, sellaisenaan käteen sopiva. Vaasan Lapin rieskanen, tuoreeltaan koko Suomessa. Hotelli toiveidesi mukaan. Hotels.com. Wake up happy. Mika Kallio. Kohti voittoa. Seuraavana Japani. Nelosen MotoGP sunnuntai aamuna. Maista Arla Joggi, mansikka raparperi jogurttia. Odotellaan milloin tulee kutsu varikolle. Vai riittääkö menovesi vielä yhteen kierrokseen? Kyllä riittää. Mä kyllä tykkään noista formuloista. Ja hyvin pysyy imussa siinä pääsuoralla. Katsotaan, josko sikaa niistä pääsisi ohittavaan. Optikkona pohdin vuosia, kuinka yhdistää kanta-asiakasohjelmat ja rakkaus. Taiteeni avulla nostin piilotajunastani ratkaisun tähän sieluani polttavaan yhtälöön. Plussaa. Instrumentaariumista. Maailmanlaajuinen seikkailu. Lue. Kerää. Pelaa. Egmont kustannus esittää The 39 Clues. Please don't let this happen to me. I would never let this happen to you. Bishop is dead. I'm not dead. I'm not insane. You're getting away! Scar. Kauhu saapuu 3D-elokuvateattereihin. I won't dance, don't ask me. I won't dance, don't ask me. Hello? I won't dance. Mel Gibson tietää, mitä nainen haluaa. Sunnuntaina viikonlopun leffaputkessa Nelosella. This was fun. Aww. That man. Of day, I asked the Lord, help me find the way, help me find the way, to the promised land. Palkittu Mad Men. Nelosella keskiviikkona 10:00. My name is Lieutenant Waters, I'm with the U.S. Navy. I'm here to get you and your people out.
Willis ja Tears of the Sun, auringon kyyneleet. Torstaina 10:00 nelosella. Näppärä keksintö.